avata sun tota takaluukun ikkunan kanssa ja mekanismin kanssa touhunut ja lasihan on jo paikalla ja muut mekanismit ja tässä on nämä ikkunan kiinnitys tarvikkeet, niin tota kaikki meni poikki silloin näin. Niin mä tota teen nyt silleen, että mä otan nuo nailonit irti ja pistän tuonne kuumenemaan vähäksi aikaa ja sitten taas tätä kylmäspreitä. Siihen niin tota se tulee lämpö laajentumaan siinä kylmästä kuumaan, niin kyllä siitä sitten rupeaa irtoamaan. Näitä ei nyt auttais hajottaa. Ja lasihan on, tai tuo takaluukkuhan on nyt tota täällä tosiaan paikallansa ja saan sinne kaikki väännettyä paikalleen ilman mitään kauheita tappelua. Eli siellä on nyt toi nostomekanismi, lasin nostomekanismi ja sitten lukkojen kahvat ja lukkopesät ja ikkunaveivit ja kaikki on nyt kohillaan. Tänään täytyy saada vaan tää lasi kiinnitettyä tonne. Eli tohon tulee ne äskeiset kiinnikkeet, mitkä on nyt poikki. Niiden kanssa tässä ehkä vielä parikymmentä minuuttia kokeilen tuota yhtä ja sitten on aika lopettaa tälle päivälle. Tässä meni nyt sitten yksi arki-ilta tämän takaluukun kanssa ja menee sitten vielä toinenkin ennen kuin tää on valmis. Tai siis silleen kasattu. Tässä on vielä, en tiedä, miten tämän pinnan kanssa nyt sitten teen. Yritänkö sitä maalata vai tekisi kyllä mieli vähän siistimmäksi saada se, mutta se on sitten sen ajan kysymys, kun saa se kasaan ensin. Joo, ei tässä sitten sen ihmeempää tälle arki-illalle. Joo, mä tota äkkäsin tossa, kun ei ole nyt kaasuvehkeitä millä, eikä induktiokuumenninta, niin ajattelin, että laitetaankin se tonne kamina hiilokselle vähäksi aikaa niin kuumenemaan. Niin nyt se on ollut siellä viitisen minuuttia, eikä se ala ole siinä sen verran, että voisi katsoa, että jos se vaikka irtoisi. Joo. Liian kauan ei ota olla pitää siellä, ettei käy. Siinähän se punottaa. Sitten vielä kylmäspreitä päälle, niin eiköhän se siitä tokene. Mikä kärry.
helposti irtoa. Sinne taas vähän Ensimmäinen irti. Mutta kun hiekka puhaltaa kevyesti ja ruostesuoja päälle, niin